Nyt palataan hetkeksi takaisin Kissin kanssa salille. Hei, anteeksi. Onks teillä postetreenit? Kyllä vaan. Saadaanko me tulla? Joo, tulkaa. Kiitos. Oliko me oltiin aloittamassa ihanalla anatomisilla asennoilla vertailulla? Ja anatominen asento edestä. Eikö tosissaan haluaisin kiinnittää nyt kaikkien huomioon sitten siihen luonnolliseen hymyyn, joka otetaan anatominen asento edestä ja hyvin luonnollinen hymy. Vähän vielä iloisempi, valoisampi. Minä voisin näyttää teille parit poseerauksia. Ensin pyörrysposeeraus. Mikä laji tää on, Svetlana? Tämä on upeus. Kyllä, muista upeus. Tällä tavalla me poseeraamme. Poseerausta lallimmalle. Tämä on, koska ne sun kisat on. No ne on ihan kohta, että meillä on tossa kisima. Kiitos, että saati olla. Kiitos. Niin? Mille kuuluuko tässä lajissa kans lopuksi niin työntää rahaa tissien väliin vai en? No, mä vaan kysyn. Elikkä tosissaan kiitos kaikille treeniseurasta, oli tosi kiva päivä. Mä menen vielä tonne hiihtosimulaattorin hiihtämään Finlandia hiihdon. Heippi! Minä lähden kotiin syömään smetanaa.